mä näen, että siinä on niinku se mahdollisuus. Siinä on se mahdollisuus siihen, että ei ne lähtisi siihen, jos niiden määräävän markkina-asema ei olisi uhattuna. Ja se, minkä takia se on uhattuna, niin se on se, että Rekortorit on tänä vuonna tulee myymään yli 40 miljoonaa. Ja se on vasta alussa. Sitten on Muna-Expressejä ja on vaikka mitä saatana systeemejä. Niin mä oon ihan varma siitä, että siellä alkaa niinku pikkuhiljaa hälytyskellot soimaan, että hei, ihmisiä kiinnostaa nämä asiat, meidän pitää reagoida. Ja se on se, minkä takia se on mun mielestä hyvä juttu. Muuten, niin ne on kopioinut sen Ruotsista. Ruotsalaisella maanviljelijällä menee helvetin paljon paremmin kuin suomalaisella. Johtuen siitä, että Ruotsi on ottanut täysin eri näkökannan tuohon noin elintarvikeomavaraisuuteen. Siellä on kotimainen tuote on siinä hinnassa, kun sen kuuluu olla, koska tuontitavaraa on niin paljon enemmän. Ei kukaan yritäkään kilpailla siellä kotimaisella bulkilla siellä. Siellä kotimainen on kallista. Ja sen takia ruotsalainen farmari pärjää hyvin. Tämä on ainakin paremmin kuin suomalainen, vaikka nyt kauhean. Ja silti ICA sun muut tekee näitä kampanjoita tukeakseen omaa julkikuvaansa, mutta samalla myöskin jonkun verran tuottajia. Ja se on niin kuin, mun mielestä se on jotain, mitä täälläkin tarvittaisiin enemmän oikein huomattavasti. Että niin kuin hirveän kiva on se, että siihen on herätty.